Heippa. Tässä uusimmassa Elle-lehdessä oli tällainen oranssi tai veriappelsiini värinen sivu. Ja siinä oli, että talvi-ihon kanssa sopii hyvin tuollaiset oranssihtavat huulipunat ja vähän persikkaan menevät. Niin mä ajattelin, että mä teen sellaisesta nyt oman versioni. Ja mulla on pohja jo valmiina, ettei tässä menisi koko päivää. Vaikka siis ei mulla ole mihinkään kiire, mutta jos teillä on jotain muuta. Niin mä ensin etsin tähän tällaisia oranssia huulipunia. Mulla on nyt 5 kappaletta tähän löytyy. Ekana mulla on tämä uusin hankinta Calvin Kleinin Orange 2. Ja tää oli tällainen, tää ei ole niin kirkas oranssi, mutta ihan selkeästi kuitenkin oranssi. Sitten Avonin yksi lemppari oranssi huulipuna on Can't Resist Coral. Ja tätä on käytettykin tosi paljon. Ja tää on tosiaan sitten vähän niin kuin korallin oranssi. Ja tää on ihana, tässä on sellainen karkkituoksu. Ja sitten on vaan Seppälän, tää onkin vaan huulikiilto ja tää on enemmän tällainen persikka. Tää on Golden Rose ja Pearl Gloss, Lip Gloss. Mä en tiedä sitä väriä sitten tarkemmin. Sitten on Avonin, tässäkään ei lue värin nimeä, mutta tää on tällainen, että siellä on sisällä tuo väri. Ja sitten ulkoreunaa kiertää tommonen niin kuin voide. Ja tää on kans tällainen vähän, tää ei oo niin kuin ihan oranssi, tää on enemmän persikkaan menevä. Ja Avonilta vielä Color Trend. Color Trend sarjaa lipstick. Ja tässäkään nyt Coral You Later on varmaan tuo nimi. Ja tää on kiva tällainen kynämainen. Ja tosiaan koralli tämäkin, että... Mutta samaa sävymaailmaa. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen tällaisen meikin. Tää on Coastal Scentsin. Tää ei oo tämä paletti, koska mä oon vaihdellut näitä sävyjä. Mulla on 3 erilaista näitä palettia ja tähän mä oon kerännyt tällaisia niin kuin syksyisiä väriä. Eli täältä löytyy sitten kaikki nuo oranssitkin. Ja aloitetaan sitten. Mulla on täällä tällainen vaalea väri, niin mä otan sitä ensin. Häikäskö tuo pehli? Sitä ensin laitan tänne niin kuin kulmaluulle. Ja näissä on nyt taas tosi paljon pigmenttiä, että pitää olla varovainen näiden kanssa. Ja sitten mä taas käytän melkein vaan yhtä sivellintä, koska mä oon niin laiska. Mä vain välillä vähän töpsetän siitä enimmät pois. No sitten mä otan, täällä on tällainen, kääntyispä kädet. Mä näytän nyt ensin, mitä mä käytän. Elikkä täällä on tällainen vaalea persikkainen. Ja sitten tuota käytän ja näitä varmaankin. Mutta nyt en sitten tätä vaaleinta persikan väristä. Mä sitä laitan koko luomelle. Ja joku kommentoi mun johonkin videoon, että mä en sekoittele tarpeeksi niin kuin kauaa ilmeisesti. Mutta kun mulla on tällainen suti, niin tällä ei paljon tarvitse kuin vaan laittaa se väri sinne. Sitten mä otan tätä keskioranssia tänne ulkonurkkaan ja nostan vähän tuonne, vähän ylemmäs tuonne kohti kulmakarvaa. Ja mä lopuksi sitten sekoittelen vielä, mikäli tarve vaatii. Ja mä laitan nyt aika
aika reilusti tätä. Että mulla on yleensä aika neutraalia meikkejä, mutta nyt mä ajattelin vähän, että se näkyykin sitten. Sitten mä otan tätä keski. Tää on niin kuin tällä ruskehtavan oranssi. Sitä laitan vähän vielä tuonne, niin tummenoo tuo meikki. Ja sitten häivyttelen. Sitten mä otan vähän pienemmän siveltimen ja otan tuota tummaa ruskea. Ja mä laitan sitä tänne ihan ripsien juuriin. Niin kuin rajaukseksi vähän. Ja tänne alas kanssa sitä tummaa ruskeaa. Mulla on Avonin tällainen litteä sivelin, niin sillä saa hyvin nuo rajat tehtyä. Ja sitten otan Avonin Super Sock musta rajauskynä. Ja laitan vielä vähän noita rajauksia täältä ulkonurkasta tummemmalla. Ja mä haluan aika sellaisen pehmeän, että ei ole mitään hirveän kovia viivoja, että on vähän niin kuin sumuiset, niin mä en käytä nyt mitään linereita. Vielä vähän häivyttelen noita, ne näyttää kameralla. Aika voimakkailta. Oikein tiedä minkälaisella valaistuksella tekisi näitä videoita, kun melkein aina on pimeä. Nyt on kyllä aika valoisa päivä, vaikka on pakkasta tosi paljon, mutta vähän on pimeää. Mitäs sitten, laitettaisiko vähän ripsaria? Mulla on tällainen orgaaninen ripsari. Mä sain tämän Cleopatras boksista. Ja tää on sellainen kevyt, niin mä käytän tätä alaripsiin. Ja tässä on jännä sellainen kahvin tuoksu. Ja yläripsiin mä laitan tätä mun lempparia L'Orealia. Mega Volume. Tällainen mun pitäisi hankkia uusi, koska tää on nyt aika lopussa. Mä tykkään tästä. Kyllä tästä tuli ihan aika nopsaa, reilusti väriä, varsinkin kun tämä on uusi. Silloin tulee melkein liikaakin kerralla sitä väriä, mutta sen kanssa kyllä pärjää. Eikä tarvitse koko päivää sitten sutia ripsiä. Jos jollakin tosiaan on muutakin tekemistä. Mikäs tämä Mikko sen tuonnekin? Jos mä näen ripsaria tuonne luomivärin päälle, niin melkein antaa kuivaa se ja sitten topsipuikolla pikkusen ottaa silmämeikin pois toineella siitä
ja sitten paikkailee. Ja mä en käytä ripsien taivutinta, mutta mä saatan sitten näin vähän taivutella. Kunnes tuo ripsari kuivaa. Sitten vielä ne pääasiat, eli ne oranssit huulet. Ja mulla ei nyt ole oranssia rajauskynää, mutta mulla on tämä Livboxista saatu Miss Cheekin tällainen punainen. Mutta sen pystyy häivyttää sitten niin, että ei tarvitse olla joka huulipunalle oman värin huuli rajauskynä, eikä nyt mä en voi puhua pikkuhetki. Ja mä väritän vähän tänne, että mä saan se häivytettyä sitten. Noin, ja sitten pitäisi valita näistä. Mä otan nyt näistä jomman kumman. Pääs vielä vertaile vähän. Tässä on se uusi Calvin Klein ja sitten on tämä Avonin. Ja tää on niinku ruskehtavan oranssi ja tää on tällainen korallin. Että mä en nyt osaa päättää, mutta Mä otan ehkä tätä ihan vaan sen takia, että tuo rajaus on noin punainen, että jos tää on vähän enemmän oranssi, niin jos se muuttaisi sen oranssiksi. Noin. Tää nyt on livenä taas oranssimpi, mitä se tuossa kameralla näyttää. Mä paan päälle vielä tätä huulikiiltoa. Noin. Olisikohan se siinä? Joo. Tää nyt tosiaan, tää on luonnostaan niin kuin oranssimpaa, mitä se näyttää. Se näyttää melkein punaiselta nyt tuossa kameralla, mutta se on oranssi. Uskakaa mua. Onko se heti ihan? Tän takia mä en voi pitää, koska mun hampaat on jotenkin, että ne aina kerää kaiken huulivärin, niin mä en yleensä pidä näin räikeitä väriä, mutta mä nyt halusin kokeilla, kun oli tuossa lehdessä. No niin, ei muuta. Heippa!